Tämä on Viini TV, nänniä hivelevä viinimedia. Menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, Chances Kumiakka sekä Ilkka Molotov Cocktail Sireen. Tämän sohvajakson aiheena on Itä-Euroopan pari vinkkua. Sohvalla pitkästä aikaa. Joo, vähän aikaa ei ole tullut oltu. Täällä on ollut matkoja. Säkin kävit jossain. Missä sä kävit? Vantaalla. Tulin takaisin. Siellä tuli puritti rahat. Kuinka paljon juot Itä-Euroopan vinkkuja? Yritän yhä enemmän. Mun mielestä se on alueena semmoinen tosi mielenkiintoinen. Niistä rypäleistä ei ikinä tiedä mitään. Osaisi lausua niitä, mutta pitäkää silmällä. Mutta unkarihan on niinku ikään kuin Suomen sukulaiskieli, joten voidaan lausua ihan tankeroa aksentilla ja todennäköisesti se menee ihan oikein. Aloitetaanko me tästä Unkarin punaviinistä vai mennäänkö Slovenian valkkari edellä? No eikö valkoviinit yleensä? Hyvä, mä otin väärän pullon käteen. Eli ensimmäinen pullo on Jerusalemin ormos. Eli todella tämmöinen, niin kuin, mitä mä sanoisin, kristillissävytteinen nimi Jerusalem. Ja tää tulee Sloveniasta, siitä Kroatian rajan pinnasta. Okay. Ja rypäleenä on Rhine Riesling, mistä Ilkka ties kertoo, että kyseessä on todellakin sama Riesling, jota kaikkialla muuallakin duunataan. Aikuisten oikein. Sulla oli joku hauska tarina tässä, miksi ne kutsuu Jerusalemiksi tätä viiniä. Niin kuin tässä on joku sellainen läppä, että pyhät vallottajat on ristiretkellä lähtenyt köpöttelemään tonne päin. Ja ne on aina pitkä matka ollut miehillä, niin ne on ainakin 10 kertaa matkalla kuvitellut olleensa perillä, vaikka ne ei ollut edes puolessa välissä. Niin tää on nyt yksi Jerusalem, mikä sinne on nimetty matkalle. Eikö ne kameramies sanonut, että tässä Suomessakin on joku Jerusalem? No näin se väitti. mitä sitten Sloveniasta voisi sanoa sen verran, että siellä on tehty viiniä varmaan kauemmin kuin Italiassa, eli tosi muinainen mesta. Ja tämänkin tuottajan tausta on sellainen, että viini on tehty pitkä aikaa 1800-luvulta asti, mutta sitten tuli kommunistit, pölli koko viinilaitokset haltuunsa, sosialisoi, jonka jälkeen laatu droppas. Kansalle tarjottiin paskaa viiniä ja sitten kun muuri murtui joskus silloin 90-luvun alussa, niin hyvä. Päädyttiin takas. Saaks nyt juoda? Yksityiseen bisnekseen ja nyt katsotaan, mistä kana pissi. Eli Riesling kyseessä. Pahoittele muuten mun puheripoli. Meillä on tänään bakkanaalit tulossa ja mä oon ihan fiiliksissä siellä. Tossa on hyvä aloitella. Kyllä se melkein ihan Rieslingiksi tunnistaisi tälle, kun haistelee, vai mitä oot mieltä? Mä joo jo. Tässä on snadi jäännössokerisuutta, mistä mä tykkään itse tosi paljon. Onko se alkossa? Joo, olisiko tää nyt vähän semmoista niinku Rheingau-tyyliä. Ehkä pikkasen ton makeuden puolesta sinne Mooselin suuntaan. Mut siis saksalainen meininki. Niinku Rhine Riesling, niinku nimestä kuuluu. Niin. Ovella. Eikö vähän sinne päin mene? Mä voisin antaa tälle, he kokeillaan sieltä peukku, mulla on ikävä peukku, niitä ei annettu vähän aikaa. Okei, kolmannella. Paljon tämä hinta oli muuten? 8,5. Kolmannella, 1, 2, 3. Sloveniasta pamahtaa, Rhine Riesling. Käykää yitsimässä Ormosi Jerusalem. Jerusalem Zetalla, käykää tsekkaan. Ei ole Jessen syntymäpaikka. Tai kuolinpaikka. Ei kumpikaan. Ei kun hetkinen. Olisiko kuolinpaikka kuitenkin ollut? Voisi olla. Mitäs seuraava punaviini? Onko sinulla tästä jotain informaatiota? Siis unkarilainen punaviini. Aikoinaan joskus Unkarissa päin pyörinyt ja silloin mä muistan, että suuri ongelma viiniä tilatessa, siis punaviiniä tilatessa, oli se, että jos et sä erityisesti maininnut, että sä haluat kuivaa punaviiniä, sä saatat saada puoli makeeta tai jopa ällömakeeta punaviiniä lasissa. Mutta eikö se surullista, että tämä skeni on vähän häviämässä? Se on vähän niin kuin kommunismi, että se on tosi sääli, että se lähti. Mutta tämän pitäisi olla nyt ihan kuiva. Kuiva esimerkki unkarilaisesta punkusta. Ja rypäle blendii vähän ytsi, niin siinä on Cabernet Sauvignon ja muistaakseni Merlota. Keck Frankosia, joka paljastui, että se on sama kuin Blanc Francis Itävallassa. Ja olisi joku muukin vielä. Joo, Blanc Francis. Takana lukee vielä se viimeinenkin. Tosiaan, eikö nämä ole ihan Itävallan Burgenlandin naapurissa? Ei lähelläkään, Budapestin toisella puolella. No niin, ei sitten. Kiitti, että olet noin vitun tyhmää, että luulit. Saattaa olla, että mä äsken tuossa, ennen kuin ruvettiin kuvaamaan, niin vähän niin kuin Google Mapsista olin kattovina, niin että se todella sijoittu sinne Itävallan rajan tuntumaan, mutta sitten mä tajusin olla niin väärässä. En vittynyt kertoa sulle. Huijasit mua sitä täysin. En vittynyt sulle kertoa. Orain, mä pistetään mokkaa lasiin. Tää haisee vähän perseeltä. Ottais vähän tämmöstä tiettyä maatilan eläimet meininkiä. Joku on nostanut vuohen häntä. Onks vuohella häntä? Onks vuohella häntä? Eiks sillä oo?
saparo, en mä tiedä. Oi, sä oot niin hassu. Mulla on ollut ikävä näitä sohvajaksoja. Joo, niin mullakin mä yritän. Onks teillä ollut ikävä? Ei varmaan yhtään. Ei todennäköisesti yhtään. Tuoksu on ikään kuin puhtaampi ja tasapainoisempi kuin... Anteeksi, maku on tasapainoisempi ja puhtaampi kuin tuoksu. Itse asiassa toi on miellyttävän sellainen niin kuin saman aikaan suuntäyttävä, mutta tietyllä tavalla kova maku. Eli semmoinen, mikä sopii ruokien kanssa varmaan aika hyvin. Mun mielestä on hyrjän kevyt. Hyrjän kevyt. Että vaikka, en tiedä, vähän viilempää saattaa olla. En tiedä, tuleeko tämä jostain vuoriston rinteellä. Tämä on vähän niin kuin joo, tulee itse asiassa. Tämä on vähän niin kuin nyt joku tulee vetää mua neppari, mutta tämä on vähän niin kuin Saint Emilion ilman tanniineja. Semmoinen, tiedätkö, ei kovin korkeatasoinen, mutta siis se tietty niin kuin tyrppä suutuntuma ja semmoinen tietty hapokkuus tässä on niin kuin samalla levelillä. Eli jos sä dikkailet Bordeaux-viineistä, niin testaa tämä. Eli Egri on vähän niin kuin Saint Emilion, mutta ei sinne päin. Joo. Same, same, but different. Voi panna nyt peukut tällekin. Miten, löytyykö tätä alkosta? Tää löytyy kans alkosta alle kybä, 9,5 gen. Okei. Ja mä pistän peukun sivulle. Melkein menis ylöspäin, kyllä mä dikkaan tän tyylisesti. Mä pistän sivulle kans, mutta mulla menis melkein alaspäin. Ihan vaan, koska mä haluan olla eri mieltä sun kanssa. Okei, kiitos siitä. Eipä kai, panna homma pakettiin. Tää oli ehkä keskimääräistä häräilevämpi jakso. Taas tähän aikaa väliin, mutta tällaista se on, kun ruostuu ja jutut ei uudistu. Homma pyörii paikalla. Mutta ensi kertaa katsellaan, jos saadaan jotain järkevämpää tuotetta ulos silloin. Kokeillaan. Moro. Moi.